Oho, nyt näkyy. No nyt. Oi. Aika hyvä. Aika hyvä. Oho, hirmu hieno. Näkyy noin valot. Kyllä. Sä voit näinkin tehdä. Kääntääkö tätä? No niin siellä. Nyt. Oi, hyvä, hyvä. Oho. Yes. Ei. No yes. Lufthansa. Hieno. Voi. Muuten komee. Hö. Hö. Siis tosi huippu. Olisiko Lufthansa? On varmaankin, juu. Näyttää. Kyllä se on Lufthansa. Toi menee tuolla ja toi tuolla.